Hei ja tervetuloa tähän videon suomen kielen oppimisesta. Tänään näytän sinulle yksinkertaisen ja hyvän menetelmän, jolla voit parantaa suomeasi nopeasti. Tämä menetelmä on nimeltään shadowing. Mutta mitä on shadowing? Shadowingissa kuuntelet ääntäni ja toistat sanat heti perässä. Yritä jäljitellä ääntäni, tempoani ja tunteitani. Näin opit puhumaan selkeämmin ja ymmärrät paremmin. Huomaat, että tunnet olosi varmemmaksi joka kerta. Suosittelen, että kuuntelet tarinaa ensin kokonaan ja yrität ymmärtää sanaston. Älä huoli, jos et ymmärrä kaikkea. Se on osa harjoitusta. Kuuntele sen jälkeen tarina toisen kerran. Pysähdy jokaisen lauseen jälkeen ja toista perässäni. Harjoittelet ääntämistä, rytmiä ja painotuksia. Aktivoi myös tekstitykset kielelläsi, jos haluat ymmärtää paremmin. Ja lopussa tulet yllättymään, kuinka paljon jo ymmärrät ja pystyt puhumaan. Tänään kerron sinulle pienen tarinan. Se käsittelee ensimmäistä suurta matkaani Helsinkiin. Olin hermostunut, utelias ja hyvin innoissani. Tunnetko tämän tunteen? Aloitetaan. Tarinani. Matka Helsinkiin. Asun äitini ja pikkuveljeni kanssa pienessä kaupungissa. Asumme rauhallisella kadulla. On paljon puita ja pieniä taloja. Äitini työskentelee sairaalassa. Veljeni on vielä koulussa. Minä työskentelen kirjakaupassa. Pidän työstäni kovasti, koska rakastan kirjoja. Luen joka päivä. Kirjat ovat kuin ystäviä minulle. Mutta joskus haluan nähdä enemmän kuin pienen kaupunkini. Haluan kokea suuren kaupungin. Haluan nähdä Helsingin. Haluan tavata uusia ihmisiä. Haluan oppia uutta. Tänään on erityinen päivä. Tänään lennän ensimmäistä kertaa elämässäni. Kohteeni on Helsinki. Olen todella innoissani. Pelkään hiukan, mutta olen myös iloinen. Olen nähnyt jo monta videota Helsingistä. Haluan vihdoin olla siellä. Pakkaan laukkuani. Otan muutaman teepaidan, farkut, villapaidan ja hammasharjan. Otan myös lempikirjani ja kuulokkeet. Tarkistan lipun. Kaikki on valmista. Yöllä en juuri saa unta. Makaan sängyssä ja ajattelen lentoa. Miltä tuntuu lentää? Onko se äänekästä? Onko se hiljasta? En tiedä. Katson kelloa. Se on vasta 3 aamulla. Käännän kylkeä. Yritän nukkua, mutta en voi. Olen liian jännittynyt. Aamulla äitini herää aikaisin. Hän tekee kahvia ja hymyilee. Hän sanoo, Mika, sinä onnistut varmasti, nyökkään. Olen hiukan hermostunut, mutta hymyilen. Veljeni haukottelee ja sanoo, tuo minulle tuliaisia. Nauran. Juon kulauksen kahvia, puen takkini ja otan reppuni. Menen bussipysäkille. Ulkona on vielä pimeää, kadut ovat märät, sataa hieman. Kuulen sateen äänen sateen varjossani. Hengitän syvään, sanon itselleni. Tänään on minun päiväni. Bussi tulee, nousen siihen. Bussissa on vain muutamia ihmisiä. Jotkut nukkuvat, toiset kuuntelevat musiikkia. Katson ulos ikkunasta. Kaupungin valot heijastuvat kadulle, näen pieniä taloja ja peltoja. Tunnin kuluttua saavun lentokentälle. Se on suuri. En ole koskaan ollut lentokentällä, näen paljon ihmisiä matkalaukkujen kanssa. Kuulen ääniä monilla kielillä. Haistan kahvia ja hajuvettä. On äänekästä ja jännittävää. Etsin lähtöselvitystiskini. Näen suuren kyltin. Helsinki, lento 827. Menen sinne. Nainen tiskillä hymyilee. Hän kysyy, huomenta. Minne lennätte? Sanon, Helsinkiin. Hän ottaa henkilöllisyystodistukseni ja lippuni. Hän kirjoittaa jotain tietokoneelle ja antaa minulle tarkastuskorttini. Hyvää matkaa, hän sanoo. Kiitän häntä
ja jatkan eteenpäin. Menen turvatarkastukseen, laitan laukkuni hihnalle. Otan vyöni pois ja tyhjennän taskuni. Mies sanoo ystävällisesti, ole hyvä ja mene portista läpi. Menen läpi, ei piippausta. Olen helpottunut. Otan tavarani ja jatkan. Näen lentokoneet ulkona kiitotiellä. Ne ovat suuria ja äänekkäitä. Pysähdyn hetkeksi katsomaan. Ajattelen, pian istun itsekin siellä. Menen portille. Istun tuolille. Vieressäni istuu perhe, jossa on 2 lasta. Lapset nauravat kovaa. Mies puhuu puhelimessa. Nainen lukee aikakauslehteä. Kuulen kuulutuksen. Lento 827 Helsinkiin. Koneeseen nousu 10 minuutin kuluttua. Sydämeni lyö nopeammin. Nousen, juon vielä vettä ja menen sisäänkäynnille. Ovi avautuu. Kävelen tunnelissa koneeseen. Tunnen tuulen ja haistan kerosiinin. Se on outo tuoksu. Nousen koneeseen ja etsin paikkani. Istun ikkunapaikalle. Vieressäni istuu vanhempi nainen punaisessa huivissa. Hän hymyilee. Ensimmäinen lento, hän kysyy. Nyökkään. Kyllä, sanon hiljaa, hän sanoo. Ei hätää. Se on ihan helppoa. Pidät siitä. Nauran vähän. Lentokone rullaa hitaasti. Sitten se kiihtyy ja kiihtyy. Painan kädet käsinojiin. Tunnen, kuinka kone nousee ilmaan. Vatsani kihelmöi. Katson ulos ikkunasta. Kaupunki pienenee ja pienenee. Pilvet ovat valkoisia ja pehmeitä. Pilvien yläpuolella taivas on kirkas. Kuiskasin. Wow! Se on kaunista. Nainen vieressäni lukee kirjaa. Kuuntelen musiikkia. Katson kauan ulos. Näen vain valkoista. Kaikki tuntuu rauhalliselta ja hiljaiselta. Ajattelen äitiäni ja veljeäni. Olen ylpeä. Olen ilmassa. Teen jotain uutta. Tunnin kuluttua kuulen lentoemännän äänen. Laskemme pian Helsinkiin. Tunnen, kuinka kone laskeutuu hitaasti. Korvani paukkuvat. Juon vettä. Näen valot pilvien alla. Näen kadut, talot ja autot. Laskeudumme. Hengitän syvään. Olen saavuttanut sen. Nousen, otan laukkuni ja kävelen käytävää pitkin. Kiitän lentoemäntää ja sanon näkemiin. Hän hymyilee ja toivottaa hyvää päivää. Kävelen lentokentän läpi. Se on valtava. Kaikkialla on kylttejä. Seuraan kylttiä, jossa lukee lähtö. Näen monia ihmisiä kylttien, kameroiden, kukkien kanssa. Otan laukkuni ja menen ulos. Lentokentän edessä on paljon takseja. Nousen yhteen. Kuljettaja on ystävällinen. Hän sanoo, minne mennään? Sanon, kaupungin keskustaan, kiitos. Hän nyökkää ja käynnistää moottorin. Näen, kuinka kaupunki vilahtaa ohi. Paljon autoja, paljon valoja. Helsinki on valtava. Näen siltoja, busseja ja polkupyöriä. Kuulen musiikkia radiosta. Kuljettaja hyräilee mukana. Hymyilen. Olen Helsingissä. 20 minuuttia myöhemmin saavumme. Nousen autosta. Keskusta on täynnä. Ihmisiä kaikkialla. Näen tuomiokirkon. Se on hyvin korkea. Näen raitiovaunuja ja kahviloita. Haistan ruokaa, kahvia ja sadetta. Kuulen ääniä, musiikkia ja naurua. Tunnen itseni eläväksi. Menen hotelliini. Nainen vastaanotossa sanoo, tervetuloa Helsinkiin. Sanon, kiitos. Näytän henkilöllisyystodistukseni. Hän antaa minulle avainkortin. Menen huoneeseeni. Se on pieni, mutta kaunis. Sänky, pöytä ja ikkuna, josta on näkymä kadulle. Laitan laukkuni alas. Istun sängyllä ja hengitän syvään. Hymyilen. Olen todella täällä. Viivyn vain hetken huoneessa. Haluan ulos. Kävelen kaduilla. Näen monia kauppoja, kahviloita ja ihmisiä. Kuulen katumuusikkojen musiikkia. Hän soittaa kitaraa ja laulaa.
Pysähdyn kuuntelemaan. Heitän kolikon hänen hattuun, niin hän hymyilee. Kävelen eteenpäin. Näen pienen kahvilan ja menen sisään. Tilaan cappuccinon. Tarjoilija sanoo, tulee heti. Istun ikkunan ääressä ja katson ulos. Ihmiset kävelevät sateen varjojen kanssa. Koira haukkuu. Bussi pysähtyy. Juon kahviani ja ajattelen, olen vapaa. Olen yksin, mutta olen onnellinen. Illalla menen tuomiokirkon torniin. Ostin lipun ja nousen hissillä ylös. Korvani paukkuvat jälleen. Sitten ovi avautuu. Näen koko kaupungin. Kaikkialla valoja, teitä, autoja, siltoja. Helsinki on kaunis yöllä. Viivyn siellä kauan. Otan valokuvia. Hengitän syvään. Ajattelen, olen saanut sen. Olen lentänyt. Olen matkustanut. Olen toteuttanut unelmani. Olen viikon Helsingissä. Käyn monissa paikoissa. Menen Senaatintorille, puistoon ja museoon. Näen taidetta ja historiaa. Syön lohikeittoa ja leipää. Juon kuumaa teetä puistossa. Puhun ihmisten kanssa kahvilassa. Joskus en ymmärrä hyvin, mutta kysyn. He nauravat ystävällisesti. Opettelen uusia sanoja joka päivä. Kerran joku kysyy minulta tietä. Selitän tien suomeksi. Hän sanoo, kiitos, hymyilen, olen ylpeä. Huomaan, että suomeni paranee. Ymmärrän enemmän. Puhun varmemmin. Minulla on hauskaa. Viimeisenä päivänä menen joen rannalle. Istun penkillä ja katselen vettä. Veneet kulkevat ohi. Ihmiset kävelevät. Aurinko paistaa. Kuulen lokkeja ja musiikkia. Ajattelen viikkoa. Pelkäsin, mutta olin rohkea. Olin yksin, mutta olin vahva. Olen matkustanut, oppinut ja nauranut. Menen takaisin lentokentälle. Olen rauhallinen. En pelkää enää. Tunnen prosessin. Löydän porttini nopeasti. Nousen koneeseen ja katson vielä kerran ulos ikkunasta. Näen kaupungin allani. Vilkuttan hiljaa. Lähden kotiin. Kun saavun, äitini odottaa. Hän hymyilee ja halaa minua. Ei, millaista siellä oli, hän kysyy. Sanon, se oli upeaa. Näin ja opin paljon. Veljeni huutaa, mitä toit minulle? Nauran ja annan hänelle pienen Helsingin tuliaisen. Illalla istun huoneessani. Kirjoitan muistikirjaani. Ensimmäinen lento, ensimmäinen matka, Helsinki. Kirjoitan, haluan lentää uudestaan. Ajattelen kaikkia ihmisiä, joita olen nähnyt. Ajattelen ääniä, valoja, katuja. Tiedän, tämä oli vasta alku. Haluan kokea enemmän. Mutta Helsinki oli ensimmäinen askeleeni. En koskaan unohda sitä askelta. Kiitos, että kuuntelit. Miltä sinusta tuntui? Piditkö tarinasta? Toivon, että sinulla oli hauskaa ja opit uusia sanoja ja lauseita. Nyt video on loppu, mutta oppimisesi jatkuu. Kuuntele tarina uudelleen. Pysähdy jokaisen lauseen jälkeen ja toista lauseet ääneen. Tämä on tärkeää, koska näin harjoittelet sanoja, joita tarvitset arjessa. Mitä useammin teet tämän, sitä helpompaa se on. Ääntämyksesi paranee, puheesi sujuvoituu ja saat enemmän varmuutta. Tule joka päivä takaisin tähän videoon ja harjoittele kanssani. Kuuntele toista kertaa, joka kerta tulet paremmaksi. Lupaan, että huomaat pian suuren eron. Kiitos, että olit mukana loppuun asti. Nyt on sinun vuorosi. Kirjoita minulle lyhyt teksti, noin 200 sanaa, ensimmäisestä suuresta matkastasi. Minne menit tai lensit? Mitä koit? Odotan innolla tarinaasi. Jos pidit tästä videosta, anna minulle tykkäys, tilaa kanava ja pysy mukana. Näin opimme joka päivä vähän lisää suomea yhdessä. Nähdään ensi kerralla.